oikeassa kädessä ja vasemmassa kädessä ja vähän olkapäässä ja selässä on kuvaa. Mutta ei sitä nyt oikein voi sanoa, että kuinka monta niitä on, mutta kyllä noita tunteja on jonkun verran tullut kuitenkin istuttua tatuointituolissa. Ehkä sitä voi myös tunteena laskea tätä hommaa. Arto muuten äsken soitti, että ystävänsä otti Kambodžassa aika edukkaasti tatuointia. Euron kappale hymynaamon ilkkaan. Ei kuulemma maksanut ihan kauheasti ja välineetkään ei välttämättä olleet ihan viimeisintä huutoa, mutta hinta oli hyvinkin kohdilla, jos miettii, että Suomessa tupakka-askin kokoinen kuva maksaa, no, riippuu varmaan paikasta, satasesta ylöspäin, niin eurolla saa kuitenkin Kambodžassa itselleen hyvin näyttävän kuvan, jota en voi kyllä suositella. Eräs tuttuni otti jossain tuolla suunnalla intialaiselta mieheltä kuvan ja kohtalainen tulehdus tuli ja muuten aika härskin näköinen kuva. Ehkä tämä on sellainen paikka, missä ei kannata säästää, koska jos miettii, että tatuoinnista maksaa vaikka 500 € ja sitten laskee tästä, että kuinka kauan se kestää, niin päivähinta on kuitenkin aika pieni. Tästä eteenpäin kuolinvuoteelle saakka, niin päivähinta on yllättävän pieni. Kyllä. Tomppa Virjalta kertoo, että kuvia löytyy noin 12 plus täytteet. Ensi viikolla tulee yksi kuva lisää taas. Kaikki yhtä tyyliä kuin valmista, niin noin 20 kuvaa plus täytteet. Ja Martin Aitolehden tätä upeaa tatuointia muistellaan, jossa siis sattui pieni kömmähdys, eli hän halusi tämmöisen hienon englanninkielisen lausuman ristin alle. Oliko se, että missä on tie, siellä on tahto? Where there is a road, there is a will, tai jotain. Ja niin. Se ei välttämättä onnistunut ihan niin hyvin kuin olisi voinut kuvitella, mutta siihen saatiin upea tribaali vedettyä päälle, mikä on tietysti aina viehättävän näköistä. Nasu laittaa viestiä, 22 tuntia on tullut tatuointikoneen surinaa kuunneltua, ja syksyllä taas pitäisi mennä, eikä loppua näy. Ehkä tämä on juuri se juttu, että loppua harvalla ihmisellä näkyy. Fiilistelitkö taas tätä erään ihmisen nimimerkkiä? Ei, Joni Turusta lähti viestin. En omista tällaista, mutta on nähnyt Turun uimahallissa äijällä pirun pakarassa, joka heitti hiiltä reikään pakara heiluessa. Ei löydy joka jannulta. Ja kyllä täytyy sanoa, että siinä on varmasti. Se on näyttävä. Hyvin näyttävä ja tyylikäs valinta. Masi Porista kertoo, että otettiin joskus kaverin kanssa hapsiaiset keskisormiin. 25 minuuttia meni yhteensä aika. Hapsiainen keskisorme, yksi kovimmista. Kyllä. Vielä aikaa pommittaa tatuointiaiheisia viestejä, kenellä eniten leimaa. Se on tämän aamun kuulija ja se selviää muuten hivenen ennen 9, että kuka se on.